Eläinten seuranta on erittäin palkitseva ja haastava tehtävä. Joudut olla kärsivällinen, seuraamaan eläimet rauhallisesti siitä alkaen, kun ne aamulla herää, kun illalla menee nukkumaan. Kannattaa valita joku tietty päivämäärä, jolloin seuraa eläimet. Esimerkiksi ensimmäinen lauantai joka kuukausi tai sitten 2 kertaa viikossa, mutta samat päivät esimerkiksi maanantai tai torstai. Myöskin ilmasto liittyy kovin paljon siihen, miten kannattaa ja milloin kannattaa seurata. Jos se on sateisia päiviä, niin eläimet eivät käyttäyty normaalisti laitumella ja sellainen päivä ei kannata valita seurannan kohdeksi. Tällä kuvalla näet, mitä eläimet tekevät päivällä. Ne laiduntavat, ne kävelevät, ne lepäävät ja märehtivät ja sitten ne jonkin verran ne myöskin leikkii. Se on riippuvasta myöskin iästä. Ne tutkii asioita ja ne voi sitten esimerkiksi raputtaa selkiä tai jotain muuta niin kuin hyvinvointeen liittyen. Myöskin siellä on aina sellaisia eläimiä, jotka vartioivat laumaa, kun ne ovat laidun alueella, ja sieltä löytyy myöskin johtajaeläimiä. Laidun käyttäytymiseen liittyy hyvin monet erilaiset tekijät. Esimerkiksi minkälaisia kasvia siellä on, ihan kasvien sitten sesonkia, esimerkiksi tuoksut ja maut, jotka ovat kemiallisesti sitten sidottuja niin kuin tekijöitä. Sitten siellä liittyy myöskin kasvien korkeutta ja minkä tyyppisiä kasvia ne ovat. Sitten siellä on eläinten välisiä tekijöitä, jotka vaikuttavat laiduntamiseen. Eri eläimillä on eri preferenssiä, mitä ne haluaa syödä tai mitä ne tarvitsee. Se tietysti riippuu iästä, riippuu siitä kunnosta, missä se eläin on. Hormonit vaikuttavat myös. Eri eläimillä on erilaiset mahdollisuuksia myöskin, ja eri eläimet käyttäytyvät eri tavalla, eli ne ovat individejä aina. Sitten on tällaisia maantieteellisiä tekijöitä, esimerkiksi minkälainen maasto siinä on, kosteus maaperässä, ja tietysti sitten ilma ja turvallisuus, jotka aina ovat läsnä näissä maissa, joissa on petoeläimiä. Neljäntenä asiana on sitten sosiaalisia tekijöitä, erilaista eläinten välistä kommunikaatioita ja myöskin kokemus vaikuttaa siihen, miten eläin toimii laitumella. Kannattaa merkata kartalla, että minkälainen se lohko on, jossa eläimet käy laiduntamassa. Jos eläimillä on suoja, säänsuoja, niin kannattaa sitäkin merkata kartalle. Jos seuranta on pitkä, eli koko laidun kausi, huomaat, että eläimet syövät eri paikoissa laidun alueella eri päivinä ja eri niin kuin sesonkina. Keväällä ne syö ehkä jossain ja sitten myöhemmin ne syö jossain muualla. Tässä näkee järjestykset, mitä mun eläimet, eli maatiaislampaita käyttivät, ja esimerkiksi ensimmäistä 3 viikkoa niin laidunti alueet 1, 2 ja 3. Se, että missä järjestyksessä eläimet laiduntaa, voi vaikuttaa siitä, minkä tyyppisiä kasvia siinä alueella kasvaa. Mutta tässä on myöskin muita tekijöitä. Esimerkiksi ne laidunti myöhässyksynä alue 14, joka oli suurin etäisyys metsään, ja syksyllähän petovaara esimerkiksi susien kanssa nousee, ja tällä alueella oli susia. Luppuajan viettäminen ja muu toimintaa on hyvin vaikeata arvioida aikallisesti, koska se voi tulla siellä yhtäkkiä keskellä laiduntamistakin. Siitä syystä minä päätyn, että minä ainoastaan kirjan ylös, milloin ne laiduntaa ja milloin ne lepää, eli märehtii. Ja tästä tuli tällaisia sykkeleitä siinä
ajassa, jotka muuttuivat sesonkin mukaisesti. Käytin ihan vihkosta ja mulla oli kellonaikoja, mitä kirjoitin ylös. Ja näiden perusteella sitten mä sain tällaisia erilaisia graafeja, minkälaisia rytmiä niillä oli. Otin myös runsaasti valokuvia ja jälkeenpäin mä analysoin päivämäärän mukaisesti, milloin ne oli minkä tyyppisessä formaateissa ja missä paikoissa ne oli laiduntanut sesonkin aikana. Tässä esimerkiksi näkee tällainen erittäin tiivis muodostama ja sitten sellainen löysä muodostama. Analysoin kuvat ja sen mukaan niin kävi ilmi, että tietyissä lohkoissa ne oli mieluiten tietyisenä formaatioina. Ja tässä mulla oli näitä tiiviitä ryhmiä ja sitten tällaista rennompia ryhmiä. Ja tästä näkee, että rennompi oli juuri sillä lohkolla, joka oli suurin pituus metsään. Eläimet laidunsivat myös pyöreässä muodossa, kolmiossa, tai sitten oli aika niin kuin isolla laajalla alue sellaisena ei minkään tyyppisenä niin kuin ryhmänä kyllä, mutta aika paljon etäisyyttä toinen toisista kumminkin. Ja näiden perusteella sitten myöskin näiden valokuvien määrää, että montako kertaa mä olin nähnyt niitä missäkin muodossa, niin pystyin tekemään tällainen graafi, jossa näkyy sitten, että millä lohkolla ne oli missä muodossa. Näistä tilastosta näkee, että suurin osa eläimet olivat jonkinlaisessa ryhmänä tai kolmiona, kun ne laidunsivat. Ja vähemmän sitten ne oli tällaista rivilaiduntaa tai tällainen puolipyöreä kuvio. Kun tuntee hyvin oma laidun aluetta, niin silloin, ja kun sä seuraat ja on tarpeeksi monta vuotta ja pitkäjänteistä seurantaa, niin sä tiedät myöskin, minkä tyyppisiä kasvia ne käy hakemassa ja mistä ne erityisesti tykkää. Ja tällä kartalla mä olen sitten piirtänyt sellaisia asioita, mitä ne on käynyt syömässä ja mistä ne ovat tykkäneet. Ja tämä oli aina suurin osa eläinlaumasta niin kuin meni ja oli selkeästi nähtävänä, että ne oli juuri sitä kasvia menossa syömään. Kun tultiin sinne, niin sitä oli juuri, mitä ne oli siellä hakemassa. Hyvänä esimerkkinä on tässä keskellä kuvaa acorns, eli tammen terhoja, minne ne riensi joka aamu, että käydä katsomassa, että oliko puusta, miten paljon sinne tien päällä tullut ja söi niitä. Ja toinen hyvä esimerkki sitten oli omenia. Eläimet muodostavat erilaisia polkuja laidun alueella. Se voi olla olemassa olevia vanhoja polkuja eläimillä. Jos niillä on pitkä aika käynyt sillä samalla lohkolla, niin niillä on tietyt rutiinit sen mukaan, mitä ne tietää, missä kasvit kasvaa. Tässä on nyt näitä mustia viivoja, jotka ovat pysyviä viivoja. Ne on alueita, jotka mä olen niittänyt ja lampaat käyttivät myös niitä. Sitten on siellä sellainen pieni täplälinja, niin sekin on keinotekoinen väylä, mitä mä olin tehnyt lampaille, ja kun mä niitin sitä sinne laidun alueella, niin ne alkoi sitä käyttää. Eli jos sulla on ongelmakasvia perinnemaisemassa, niin sä voit suunnata niitä eläimiä niittämällä sellainen avoin polku, ja ne alkaa kyllä sitä sitten käyttää. Sitten näitä pitempiä väliä näille täpläviivalla, niin ne on sellaisia polkuja, mitä lampaita itse tekivät. Eläimet voi myös seurata GPS:llä. Tässä oli jonkin aikaa sitten amerikkalainen Ventus-niminen pieni GPS-laite, joka maksoi ainoastaan 30 euroa. Erittäin halpa, erittäin hyvä. Se ei seurannut niin kuin yötäpäivää ja sitä piti aina ladata ne tiedostot päivän lopussa tietokoneeseen. Mutta akku kyllä kesti oikein hyvin sen päivän aikana ja mulla oli tällainen viemäriputki laitettu kaulapantaan ympäri kaulaan mun johtajauuhelle ja seurasin tällä tavalla näitä matkoja ja millä tavalla, minkälaisia kuvioita ne teki laidun alueella, kun ne laidunsi päivän aikana. Ja tästä myös käy sitten ilmi näitä eri sesonkiaikaisia kuvioita. Ja tässä on valokuva siitä Ventus-laitteesta. Ja Ventus-laitteen piirtämä kuva. Tässä on kesäkuu, melko lähellä ympäri sitä eläinsuojaa. Tässä on jo sitten elokuu ja näkee, miten ne menee pitempiä matkoja vaeltaa. Ja sitten syyskuu näkee, että ne aika paljon liikkuu tuossa keskellä teiden päälle.
Ventus-laitteelta pystyy myöskin saamaan sitten kävelynopeus. Kokeilin myöskin tällaista kalliimpaa laitetta, jotka metsästäjät käyttävät koirien päällä hirvimetässä. Ja mun mielestä sitä oli hankalaa käyttää. Se oli kallis ylläpidossa kulussa, kun piti olla erillinen SIM-kortti. Enkä ollut siihen niin tyytyväinen. Nykyään on hyvin erilaiset vehkeet, joilla voi seurata eläimiä ja erityisesti sit sisätilossa, mutta miksi ei myöskin sit niin, että ne on sidottu eläimiin ja kantaa niitä laitumella. Laumaeläimen seurantaa on yksi juttu ja sellaisen itsenäisen eläimen, kuten kissan seurantaa, on toinen juttu. Se ehkä ei onnistu yhtä helposti seurata kissaa, koska kissa saalistaa yksin ja on enemmän sellainen itsenäinen eläin, että siinä on paljon sitten haastavampaa. Jonkinlaiset rytmit varmasti kumminkin saa kiinni siitä kissasta seuraamalla sitä. Mutta laumaeläintä, kun sä seuraat, niin silloin sinä muutut siihen eläinlauman jäseneksi ja eläimet ottaa sinut yhtenä osana laumaa ja päästää sinut niin, että sä voit kävellä niiden vieressä, erityisesti jos sulla on pienempi karjaryhmä. Jos sulla on jo 100 eläintä ja yrität niitä sit seurata, niin se on kyllä haastavaa, koska siellä toimii pienet dynamiikat sen ison lauman sisällä. Niin mä en suosittelisi edes, että sä lähtisit seuraamaan 30 lauman eläimiä, koska sun pitäisi valita joku tietty ryhmä siinä, koska todennäköisesti laitumella ne hajantuu pienemmiksi osioksi. Laiduntamisessa on eroja eri rotujen välillä ja myöskin mistä ne eläimet tulee ja minkä olosuhteista. Esimerkiksi Islannissa, jossa ei ole mitään petovaaraa, niin siellä ne eläimet yleensä ovat siellä maisemassa emon ja oman karitsan kanssa ja aika hajannaisesti yli mitä laajaa laidun aluetta. Ja sitä paitsi siellä ne joutuu kävelemään varmasti enemmän löytääkseen ruokaa siellä kuin esimerkiksi Suomessa. Tällä valokuvalla näkee lampaita Schäferi-Engarna alueella Ölannin saarella. Myöskin hyvin hajanaisesti ne laiduntivat sitä isoa laajaa aluetta. Ja Ölannillahan ei ole sen enempää petoeläimiäkään. Nämä niityt ovat erittäin laajoja ja avoimia, niin tässähän myöskin lammas näkee jo pitkältä, jos sinne hiipyy tai joku yrittää tulla. Venäjällä taas lampaat laidunsivat yleensä ryhmittäin sen mukaan, ketkä olivat missä navetalla yöllä. Eli yhden perheen eläimet laidunsivat yhdessä. Tämä koski enemmän lampaita, siellä oli nauta myöskin, mutta koko kylän nauta, niin kuin koko kylän hevoset, ne laidunsivat yhdessä ryhmänä. Eli niitä vaan aamulla päästään omasta uvesta ulos ja ne sitten etsii sitä laumaa. Tällä valokuvalla näkee sitten toisen kylän eläimet ja tässä oli ehkä 10-15 taloa kylässä ja näiden kylän ihmisten lampaat kaikki kyllä laidunsivat yhtenä ryhmänä eikä erikseen. Että tämä edellinen kylä, missä ne oli perhittäin, niin se oli niin kuin laajempi ja isompi kylä. Aloilla, missä sitten on susi ja karhu, niin kyllä eläimet, jos ne ovat sieltä maatiaisia ja sieltä kotoisin, niin ne laiduntaa kyllä yhtenä ryhmänä. Tässä valokuvalla näkee sitten suomalaisia maatiaislampaita. Ja myöskin Virossa, jossa susi on hyvin vahvasti esillä luonnossa, niin eläimet laiduntavat ja ovat hyvin herkkiä muodostamaan yksi ryhmä ja puolustamaan itseään. Ihan, ei vain susia vastaan, mutta myös muihin petoeläimiin. Tässä kuvalla näkee keltaisella, mikä on se alue, jossa lampaat kävivät laiduntamassa ja punaisella, missä niiden eläinsuoja kesällä oli. Nämä vaaleammat siniset viivat, niin mulla oli aitoja siinä alueen ympäri. Kun kävelin sitten lampaiden perässä aamusta iltaan, ja mähän tekin sitä 8 vuotta, niin huomasin, ja mä keräsin myöskin sitä lantaa pois sieltä niitystä. Syy oli ihan se, että silloin on paljon vähemmän hyönteisiä, jotka tuottaa tuskaa noille lampaille ja mä sain hyvän lampaan papanoiden kompostiakin. Ja mä tekin tätä työtä ihan päivittäin ja kartalla näkee, että missä ne papanoita sitten tippui. Ja yleensähän se on se eläinsuolan lähellä, missä ne myöskin käy märehtimässä.
Tässä on toinen vuosi, kun mulla oli eläinsuolasi toisessa paikassa, eli punaisella taas, ja keltaisella oli koko se alue, missä ne laidunsi. Mulla ei ollut siis aitoja, ne ei mennyt näiden tämän alueen ulkopuolella. Ja siinäkin näkee, että lantaa tippuu juuri eläinsuojan yhteyteen. No miksi on sitten tärkeää tietää, että minne ne papanat sitten menee? Ja sehän on siitä syystä, että jos mulla on arvokas perinnemaisema, missä on myös harvinaisia kasvia, niin kannattaa sijoittaa se eläinsuoja, koska sen ympäri tulee niitä papanoita sitten sellaiseen kulmaan sitä perinnemaisemaa, missä on vähemmän arvokkaita kasvia tai indikaattori, eli näitä plus-kasvia. Ja sä voit myöskin sen eläinsuojaa siirtämällä sä pystyt ikään kuin ohjaamaan, mihin se lanta niin kuin tippuu. Eli sitähän voi vuodesta vuoseen myöskin siirtää. Sivuosaaminen tällaisesta lampaiden seurannasta tulee myöskin, että oppii tuntemaan eri iän ja lampaan kakkaa, minkä näköistä ne on. Ja niitä papanoitahan tuottaa nuoria kuin sitten vanhempia uuhia ja vanhempia eläimiä tuottaa sitten sellainen kasa. Eli tällainen intiaani osaaminen, se tulee kyllä ihan itsestään, että pystyt sanomaan, että hei, että tämä on 3 tuntia vanha kakkakasa. Kun seuraat eläimet laitumella ja olet monta tuntia siellä koko päivä, niin alat näkemään myöskin luonnossa paljon erilaisia asioita. Tällä kuvalla esimerkiksi ketonoidan lukko. Ja havaitset aivan toisella tavalla kasvia ja hyönteisiä siinä laidun alueella ja opit sitä ihan oikeasti tuntemaan. Tällä kuvalla esimerkiksi näkee, miten kahta vanhempaa uutta seisoo ja katsoo, eli on tällainen vartiointiasema ja siellähän tuli sitten koira tielläkin. Eläinten kanssa yhdessä vietetty aika tuottaa asiantuntijuutta.